Kemin lämäreitten koppia. Lähdetään vähän katsoa mitä siitä sisältä löytyy. Elikkä täällä meillä on lämäreitten koppia, täällä on pelaajat, kaikki pukee kampetta. Siinä on Hakkaraisen Ville viime pelissä 2 pörsää käsittämättömässä liekissä tällä hetkellä. Otellaan ympäri koppia, mitä meillä täältä löytyy. Siinä on tietenkin kapteenin paikka. Harmillisesti loukkaantunut, joutuu leikkaukseen ensi perjantaina. Erittäin kova takapakki joukkueelle. Siinä on tietenkin sitten joukkueen huoltaja yrittää ryöstää vähän siitä pelipaikkaa. Meikäläisillä on tässä on meikäläisen paikka. Mä tulin vähän myöhässä tänne Kemin lämäreihin tänä vuonna, niin Anssi oli ystävällinen ja tarjosi mulle tuosta erittäin hyvän paikan ja itse halus tuonne kulmaan mennä istumaan siinä ja semmonen homma. Mitä me löydettäis täältä vielä? Katokaanpa, otetaanpa täältä katoo. Ajan tuo biisi aina. Tästä vaikka Hakkarainen meille kertoo nyt fiiliksiä, että millä lähdetään sitten ensi peliin. Mä olin jo viimeksi, haluaisiko Eeki ottaa? Ei, kerro nyt. No hyvillä fiiliksillähän me lähdetään. Eeki aikoo ottaa kaikki kiinni, niin me on luvattu ainakin tasapeli saada aikaisemmin. No niin, katsotaan mitä Hakkarainen, eikö niin Eerikki vastaa siihen. Siinä on eli Eerikillä täällä erittäin kuluneet ja mustat patjat on muutama kiekko siihen tärähtänyt tänä vuonna. Ja mitä Eeki itse sanoo? Mikä fiilikset? Jos meinaa vielä syödä täällä, niin varmaan pitää ainakin voittaa. Joo. Monta koppia tulee perjantaina Raahea vastaan? Varmaan sen verran, että hiki tulee. Sen verran, että hiki tulee. Eerikki vastaa tästä biisistä. Se oli Eerikin toivebiisi, eli Robin, luonnollisesti Robini. Elikkä Eerikin lempiartisti. Ehdottomasti. Sieltä mitä meillä löytyy täältä. No siellä on Janne Salamela. Ei aivan maalipörssissä saanut kiinni ykkösmiestä, mutta kova oli yritys. Taisi olla monta paikkaa oli viime pelissä. Maalipaikkaa. Ainakin 10 paikkaa. No sillä olisiko menty kärkeen? Ilmeisesti ois mennyt. Näyttäis siltä, että kello alkaa olla vartili 7. Meillä puolelta alkaa jää, niin meikäläisenkin on pakko lähteä nyt pukemaan. Että morot vaan sinne ja palataan taas myöhemmin, vaikka jäällä tai jossakin. Playoffit ja this is the road to playoff. Ralli englanniksi. Road to playoff. Oho. Tässä on kova biisi. Kova jengi. Tällä lähdetään kuule Playoff Roadtua ajelemaan ja mennään Raahen kaatoon. Sieltä tulee Mr. Batman. Ei näyty. Häh? Mr. Batman. Älä Batman. Siinä vähän teippiä ranteeseen. Mennäänkö laittaa Batmanin alle pelissä? Pitää katsoa. Hakemaan virityksiä näillä. On menossa harjoitus. Minä luulen, että teillä oli peli. Pikku hörppy siitä, niinkö?